Muistatko vielä sun uuden vuoden lupaukset ja mitä tavoitteita sä asetit silloin? Me ollaan nimittäin nyt vuoden puolessa välissä ja tää on hyvää aikaa peilata sitä, että missä pisteessä sä oot tällä hetkellä. Uuden vuoden aattona meillä oli myöskin kauriin uusi kuu. Eli nyt ne siemenet, mitä sä oot silloin kylvänyt, mitä sä oot silloin aloittanut, niin ne on tulleet täyteen loistoonsa. Tämä kauriin täysikuu, tämä myöskin valaisee niitä asioita, että mitkä ei toimi ja mistä sä voit päästää irti. Ja kauriin hengessä nämä teemat voi liittyä työhön ja tekemiseen. Ootko sä kenties tehnyt liikaa töitä? Ootko sä kantanut liikaa vastuuta? Onko sun työ ja vapaa-aika tasapainossa? Missä asioissa sä oot liian ankara itsellesi? Ja mistä asioista sä oot kiitollinen? Mitä kaikkea sä oot luonut sun elämässä tämän puolen vuoden aikana?